A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z, ruotsalainen O, Ä, Ö. Kyllä, ei. Minä, sinä, hän, se, herra, rouva, me, te, he, te. Minä olen, sinä olet, hän on, se on, te olette, me olemme, te olette, he ovat, te olette. Minulla on, sinulla on, hänellä on, sillä on, teillä on, meillä on, teillä on, heillä on, teillä on. I can see your sad face and your pitiful eyes. You don't have the strength to carry your heavy load of life.